Tämä on lähtenyt siitä, kun olen paljon nykyään saaressa mun miesystävän kanssa ja kun tuijotan sitä meren horisonttia. Ja tämä on niin kuin yksi merimaisema, että tavallaan idea, että katsoja niin kuin uppoa maisemaan. Että täällä on saaria, jotka on juurtuneita juurilla maahan. Sitten on saaria, jotka tulee suoraan seinään. Ja sitten on vielä roikkuvia saaria. Että tämä on niin kuin saarien ja pilvien semmoinen. Niin kuin merelle katsoo, niin monesti ne niin kuin sekoittuu ne pilvet ja saaret ja ne kelluu saaret. Tai tämä on niin kuin semmoinen maisemaan uppoaminen. Oikeastaan siinä on kysymys samasta kuin tässä Gaiassakin, että sä häviät maisemaan. Gaiassa se mittakaava oli niin suuri, että mä ajattelin, että jos ihminen on murhaisen kokoinen, niin se niin kuin imaisee katsojan. Niin tässä on samalla tavalla.